Hyvää aamupäivää kaikille minun puolesta. Maire Ahopelto-Kainu, sote-kuntayhtymän johtaja ja sairaanhoitopiirin johtaja. Miksi meillä on pilotti Kainuussa? No oikeastaan siksi, että me aloitettiin 2005 yhteinen integroitu sote-organisaatio Kainuun maakuntakuntayhtymä. Meillä on yksi rekisterinpitäjä ollut siitä lähtien ja ollaan jatkettu sitä Kainuun sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymässä. Eli pitkä tausta sille, että olemme yksi organisaatio. No, minkälaista tietoa tarvitaan? Eli siitähän pitäisi aina tietojohtamisen lähteä. Mikä sen tarkoitus on? Ja tämä sana sote-tietojen toissijaisen käytön lain pilotti on hirveän vaikea sana. Heti sanon, että puhutaan toissijaislaista, niin sen ymmärtäminen on aika vaikeaa, mutta tässä me sitä pilotoimme kuitenkin. Tavoitteena on selvittää, että mitä tietoa me tarvitaan, miksi me tarvitaan tietoa ja sen jälkeen, miten tässä pilotissa sitä voidaan saada. Tavoitteena on kehittää kansallinen tiedolla johtamisen malli, jota voidaan käyttää sitten myös muualla. Eli tämä lähti siitä, että meillä oli tuo Vimanan kanssa yhteinen palaveri, Sotedigin kanssa yhteinen palaveri, katsottiin valtakunnallisia painopisteitä, lähdettiin miettimään kustannusvaikuttavuutta, kustannusten kohdentamista, palveluprosessien kehittämistä tietojohtamisen näkökulmasta. Eli ei yksittäisen asiakkaan, vaan se, että miten me pystyttäisiin vastaamaan tuleviin haasteisiin. Ja siihen me lähdettiin sitten yhdessä miettimään Vimanan ja Sotedigin kanssa pilottia, ja siihen otettiin kohderyhmäksi yli 75-vuotiaat, joiden tietopohjaa lähdetään tarkastelemaan ja miksi Suomi ikääntyy. Suomen ikääntyvien tiedot pitäisi pystyä yhdistämään. Ja ne pitäisi pystyä yhdistämään niin, että ne sitä koko prosessia kehittää. Eli se tietojohtaminen kehittää koko sitä prosessia, ei yksinomaan esimerkiksi terveydenhuollon näkökulmasta, sosiaalihuollon näkökulmasta, vaan sitä koko palveluketjua. Ja tavoitteena meillä on sitten, että me kehitetään tähän mukaan mittaristo, jolla sitä seurataan. Yhtenäinen mittaristo otetaan tuolta kuvatyöryhmästä. Olin itse siinä kuvatyöryhmässä, kustannusvaikuttavuustyöryhmässä mukana. Käytetään niitä kansallisia mittareita ja muodostetaan semmoinen yhtenäinen malli, joka voisi toimia muuallakin kuin Kainuussa. Ei tehdä pelkästään Kainuuseen tätä. Siihen kerätään aikaperusteista tietoa, kustannustietoa, henkilöstötietoa, miten nämä osallistuu siihen koko prosessiin ja miten se pystyttäisiin mallintamaan. Ja tässä on se malli, eli ei ihan yksinkertainen malli, mutta lähdetään siitä, että otetaan se strateginen tavoite, mitä äsken puhuttiin, sitä tukevat hypoteesit, mitä me oletamme asioista. Sen jälkeen mietitään, miten se prosessi etenee. Mietitään päätöksentekoa, ketkä tekevät päätöksiä, miten päätöksiä tehdään, minkälaisia hyötyjä on asiakkaille tästä prosessista, miten tavoitteet voidaan saavuttaa, miten sitä ennustetaan, minkälaisia riskejä tässä prosessissa on ja tietojohtamisessa, miten suosituksia käytetään, taloudellinen arviointi, mitkä tekijät vaikuttaa ennusteisiin ja miten näitä esteitä voitaisiin poistaa. Eli tämmöinen malli kehitetään ja tätä lähdetään sitten viemään eteenpäin. Minulla on muutama kohta tästä vähän tarkemmin. Eli strateginen tavoite ja sitä tukevat hypoteesit. Et mikä on organisaatiohypoteesi tai käyttötapaus, jota halutaan kehittää, vähentää tai optimoida? Eli sen tavoitteena olisi se, että ikäihminen pystyy asumaan tavoitteen mukaisesti kotona, ja siihen kehitetään se malli, miten sitä arvioidaan, miten tulevaisuuteen voidaan tehdä erilaisia hypoteeseja. Meillä on hypoteeseja tutkimuksista, me ollaan monessa benchmarkkauksessa mukana, esimerkiksi päivystyksessä, niin olemme analysoineet sitä, että ketkä sinne ajautuu päivystykseen, miksi sinne ajaudutaan, miten perusterveydenhuollon palveluja käytetään, miten ne asiakkaat, jotka ovat meidän asumispalvelussa, käyttävät eri palveluja. Tämä pystytään tässä mallintamaan, että me tiedetään, ketä ne ryhmät ovat. Sen jälkeen mietitään, miten heille tarjotaan erilaista mallia meidän palveluissa. Ja tämä tavoitteena on kehittää tietojohtamisen perusteet niin, että me pystymme palvelemaan asiakkaita paremmin. No sitten seurantamittarit, eli käyntien hoitojaksojen määrä per asiakas, palvelutapahtumien määrä per asiakas tai ajanjakso, käyntien ja hoitojaksojen kustannukset, eli yhdistetään käyntejä, kustannuksia, tehdään niistä hypoteesien mukaisia mittareita, joilla sitten mitataan sitä ketjun eri vaiheita ja koko sitä palveluhoitoketjua.
Tällä hetkellähän me emme pysty näitä tekemään. Me pystymme yksittäisistä järjestelmistä keräämään tietoa, mutta sitten se tiedon yhdistäminen on se ongelma. Vai meilläkin, meillä on erilaisia järjestelmiä, vaikka on yksi potilastietojärjestelmä, vaikka on yksi sosiaalihuollon järjestelmä. Mutta esimerkiksi kustannustietoa tai henkilöstötietoa, henkilöstöresursseja ei pysty siihen tällä hetkellä yhdistämään. No sitten, miten asiakkaalle on hyötyä toimintaan, talouteen, mitä taloudellisia, toiminnallisia tai asiakashyötyjä tämän hypoteesin tavoitteen saavuttamisesta seuraisi. Miten asiakkaat, palvelutarvetta voidaan kuvata, miten palvelut on järjestetty optimaalisella tasolla ja miten ne on kustannustehokkaasti ja vaikuttavasti järjestetty. Sitten ennusteet, joiden pohjalta tehdään ne päätökset, kuvataan niitä ennusteita, mitä ne olisivat, ja sitten kuvataan erilaisia ennusteita eri ikäryhmille, segmentoidaan asiakkaita, ja sitten siinä segmentoinnissa katsotaan se palvelu, mitä palvelua he tarvitsevat. Eli jokainen palvelu kuvataan erikseen. No sitten tietolähteet, eli tämä tietolähde onkin sitten sellainen, että tässä täytyy yhdistää henkilöstötietoa, paljonko käytetään henkilöstövoimavaroja, paljonko tiloja, minkälaista koulutusta, minkälaista henkilöstöä me tarvitaan siellä palvelussa ja palvelutapahtumissa ja hoitoketjuissa. Ja sitten vielä arvioidaan tietolähteiden arvot ja toteutettavuus, että mistä tiedosta on kysymys, mitä voidaan käyttää, mistä on hyötyä. Sitten vielä työntekijöiden osalta erilaista tietoa, mittareita, muuttujia, mikä koskee eri tekijöiden osalta aluetta, palvelurakennetta, asiakasryhmän tietoa. Ja sitten vielä, mikä siellä on oleellista, niin se, että me on huomattu, että mitkä vaikuttaa tähän ketjuun ja tähän tiedolla johtamiseen. No, asiakasohjaus on yksi tärkeä asia, ympärivuorokautinen palvelu, palvelutuottajan valinta, sitten nämä kotihoidon peittävyys, palveluverkko, digitaaliset palvelut, miten näitä voidaan kehittää jatkossa tämän tietojohtamisen perusteella, jotta se palvelisi paremmin ja tämä malli voisi toimia. Ja seuraava vaihe meillä on se, että lähdetään katsomaan noita, mitä ne mittarit ovat, mitä tietolähteitä siellä on, ja sitten kuvataan raportteina ne ja valitaan niistä ne, mitä lähdetään sitten tässä toimintamallissa kehittämään. Ja meillä on mukana tässä sitten koordinaatioryhmä, joka valittiin, eli Siun Sote, Eksote, Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä Soite, Kymenlaakson sosiaali- ja terveyspalvelun Kymsote ja THL. Ja koordinaatioryhmässä on asiantuntijoita, jotka sparraa tätä prosessia ja mallia, miten tämä voisi toimia muuallakin kuin vanhustenhuollossa tai yli 75-vuotiailla. Ja jatkossa meillä voisi olla sellainen malli, jota voidaan käyttää, koska tässä on myös terveydenhuollon tiedot, perusterveydenhuollon, erikoissairaanhoidon tiedot, kaikki se palveluprosessi, mitä asiakas tarvitsee. Ja oikeastaan tuloksena pitäisi olla se, että meillä on asiakkaalle parempaa, kustannustehokkaan, laadukkaampaa hoitoa ja palvelua, joka voisi toteutua sitten kaikissa palveluissa. Ei yksinomaan tässä palvelussa, mutta toivotaan, että tässä saadaan valtakunnallinen malli ja meidän Sotedigi-porukka on tässä innokkaasti mukana ja siinä on meidän uusi keskussairaala, josta ensimmäinen osa otetaan käyttöön ensi vuoden alusta ja se on 10 000 neliöä pienempi ja 5 miljoonaa euroa säästetään vuodessa ja kustannukset uudesta sairaalasta maksetaan tuottavuudella, 10% tuottavuudella. Mutta tässä oli oikeastaan puheenjohtaja minun esitykseni. Saatte tämän myöhemmin.